No niin, eli tervetuloa tänne One Barin Home Bartender, Dew Bartender kanavalle. Kuvataan tänne Twitchin livestreamin ohella aina tämmönen Dew Bartender osio, missä käydään meidän drinkkilistaa lävite. Tehdään tänään drinkki nimeltä Stolimuuli. Ja lähdetään rakentelemaan se, katsotaan että miten se menee, se onko meidän myydyimpiä juomia, niin lähdetään rakentelemaan toi Stolimuuli tähän ihan lähtöjään. Kaitaan jäitä tonne peltimottiin. Peltimotti, Stolin peltikuppi sieltä. Sitten otetaan puolikas lime ja puristellaan lime tonne mukiin kaveriksi, noin ikään. Sitten otetaan Stolin vodkaa. Laitetaan sitä 4 senttiä tonne noin. Ja sit meillä on täällä Old Jamaican inkivääri olutta. Sieltä kuppi täyteen inkivääri olutta tölkkiroskikseen. Tuolta pikku sekoitus baarilusikalla noin ikästi. Vähän vielä jäitä lisää ja tuolta valmiiksi leikattu limelohko. Ja täälläpä meillä sitten on Stolimuuli.